No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tämä kertaa olisi taas tämä viikkokatsaus tässä nyt sitten. Ja nyt on viikko numero 64 ja tämä viikko oli ihan jees. Jos lähdetään sieltä niinku tavallaan viime sunnuntaista niinku liikkeelle, niin kun nyt on tosiaan perjantai ja perjantaina aina mä teen nämä videot, niin silloin sunnuntain, niin mulla on yleensä ollut se tyyli, että mä oon pitänyt silleen niin kuin vapaat silleen yhden päivän aina viikossa sunnuntaisin, mutta tona sunnuntaina niin mä en niin kuin pystynyt olemaan tavallaan paikoillaan, niin sit mä maalasin semmosia abstraktioita jo kun 5 tuntia siinä sunnuntain ja tein semmosen videon, missä mä analysoin mun yhtä maalausvideota. Että siihen meni sunnuntai. Sitten maanantai, niin mä olin aika exhausted siitä sunnuntaista silleen. Ja mä kelasin, että no tää nyt ei ollut välttämättä ihan hyvä niin kuin skipata tuota niin kuin lepopäivää tossa. Mut mä kirjoitin jotain 3 tuntia. Ei oikein syntynyt mitään hyvää, mut joka tapauksessa sit mä lueskelin sen päivän ja piirsin. Mä vissiin maalasin tota mun yhtä landscapea. Mä oon työstänyt tämmöstä mustavalkoista landscapea maalausta ja oon kuunnellut sitä Core Teachings of the Buddha niin siinä samalla. Sitten tiistai taisi olla semmoinen päivä, että olikohan se tiistai vai miten tänne meni, mutta mulla oli kuitenkin, taisi olla toi keskiviikko tossa, niin oli ihan semmoinen vitun crazy päivä, että mä heräsin niinku 5:00 niinku aamulla. Tää ei ole kovin tavallista, mutta mä heräsin niinku 5:00 niinku aamulla ja saattoi olla aikaisemminkin. Sitten mä tein joku 3 tuntia videoita. Sitten mä uppasin ne videot niin kuin nettiin, mä tein ne kaikki thumbnailit niihin ja tälleen ja sitten sen jälkeen mä rupesin niin kuin maalaan. Sitten mä sen päivän aikana maalasin jotain, sanotaan, että jotain 6 tuntia. Sitten mä tein siitä jostain niistä vielä jonkun videon tai jotain ja sitten niin kuin mä vielä piirsin. Siis se oli silleen, että koko päivä meni siinä, että mä tein niitä videoita ja sitten niinku laitoin ne just YouTubeen ja sitten sanotaan, että siinä, että mä laitoin ne YouTubeen ja sitten tein ne kaikki thumbnailit ja silleen siinä meni jotain 2 tuntia ja sitten siihen maalaamisessa mä maalasin tosiaan 2 taulua niinku valmiiksi ja sitten mä tein paljon muita yrityksiä sen lisäksi sitten, jotka nyt ei sit onnistunut. Se oli hyvä päivä. Siis se oli silleen, että kello oli 11:30 yöllä, kun mä lopetin. Että mä niinku sieltä 5:00 aamulla niin sinne 12:00 yöllä niin tein niinku koko ajan jotain, mikä liittyy totuusetsivään. Se meditoin silleen 1 tunnin siinä kun heräsin ja sit se jälkeen rupesin heti tekemään. Eli suunnilleen 19 tuntia silleen duuniin liittyen tähän totuusetsimään tuli laitettu silloin, että huhhuh. Mut mä en oo sellaisia päiviä tehnyt kovin usein. Ne on aina sellaisia, että mä oon seuraavan päivän aika exhausted, mut sit seuraavan päivän niin mä reenaamista weightliftingiin venin aika kovalla intensiteetillä siihen heti kärkeen ja sit sen jälkeen vielä kuntopyörällä kardioa sit niinku tunnin silleen niinku tosi raju tyyli, kun nyt on niin kylmä, että mä en oo viittinyt oikein ulos mennä pyörällä, niin sille. Ja sitten sen jälkeen rupesin just taas kirjoittaa ja lukea ja siinä jotain 4 tuntia kirjoittamista pistin siihen Iinään ja sitten luin siinä 2 tuntia ja silleen ja sitten vielä piirsin sen päivän lopuksi vielä tunnin ja sitten nukkuin.
kello oli kans jotain 12. Nyt on ollut vähän tämmönen jännen pitää rytmi tässä, mutta tosiaan tää oli tää, nyt on tosiaan tää perjantai tässä, niin tossa oli toi viikko, toi oli ihan jees, ja tosiaan se, että mä kuuntelin tuommoista bändiä kuin The Gemists, niin mä teen siitä videon tänään Sale, ja se maalaus syntyi aika nopeasti, niin mä saan sen tänään YouTubeen, ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, ja silleen pitää ottaa siitä kuvat, ja mulla on tosiaan nyt 2 öljymaalausta, jotka on silleen kuivumassa, pitää ottaa niistä kuvat sitten siinä vaiheessa, kun on mahdollista, kun öljymaalit kuivuu hitaasti, niin sitten kun ne on kuivat, niin sitten ottaa niistä kuvat ja sitten tekee ne videot ja silleen ja sitten YouTubeen ne. Ja sitten huomenna niin sitten voisi tehdä kans YouTube-videoit sitten, tai ehkä tänäänkin. Katsotaan nyt, musta tuntuu, että tää päivä on semmonen, että mä teen, kun mä menen tuohon koneelle, niin mä teen, että kun mä ajattelen, että mä menen tänään tuohon koneelle, niin mä laitan YouTubeen sit niinku jotain videoita, joita mä oon saanut valmiiksi, sit mä teen sen maalausvideon, ja sitten mä teen jonkun maalausanalyysivideon, ja sit sen jälkeen mä rupean niinku maalaamaan, ja mulla on tossa vielä yksi kangas, mun tiedossa se, että mitä mä yritän sieltä tehdä, ja silleen, ja näin. Että tässä oli pieniä tämmösiä suunnitelmia nyt sitten tälle päivälle. Mutta tosiaan, että jos puhutaan ensi viikosta vähän, niin ensi viikolla on vähän niinku tää sama juttu. Että jos yrittäis puskea niitä videoita nyt ihan kunnolla sit, ja vähän semmoista jotain, just semmoista hyvää settiä vaan tehdä sieltä. Ja silleen, mulla on tosi nyt noit aiheet, mä kirjoitin just eilen, yleensä mä teen näin just tälleen, että mä aina yhden päivän teen niitä ideoita ja sit niinku jon toisen päivän kuvaan niitä. Ja silleen, sit jos heittäis semmosen tavoitteen tuohon sunnuntaille, että sit vois pitää sen lepopäivän sit sunnuntaina, niin jos lukis loppuun jonkun kirjan sitten, jos lukis loppuun jonkun kirjan, sit mulla on tässä näitä kirjoja, jotka on luettu silleen johonkin puoliväliin, mutta en mä tiedä, mulla on tämmönen yksi kirja, joka käsittelee näyttelemistä, niin vois varmaan sen yrittää lukea niinku loppuun sitten. Joo, mulla on semmonen yksi kirja, joka käsittelee näyttelemistä, niin jos mä yritän lukea sen loppuun, niin se voisi olla hyvä juttu sitten. Mut joo, tosiaan, tässä oli tää viikko ja tää oli aika tämmöstä niinku aika intensiivistä kyllä, ja tosiaan mä tällä viikolla sain siis 4 hyvää maalausta aikaiseksi. Et se on aika hyvin, mulla ei yleensä oo tämmösiä viikkoja, että mä tein vähän erilaisia tyyliä. Mä vaan niinku mahdollisimman paljon tunteja niinku pistin sit siihen niinä päivinä, kun mä sitä tein, ja sit niinä päivinä, jolloin mulla toi kirjoittaminen oli se pääasia. Mä tälleen tein taas tällä viikolla, että mä niinku vuorottelin näitä juttuja ja silleen. Mut jos ensi viikolla tekis, tai siis jos huomenna ainakin, ja en tiedä tekisikö tänään vielä maisemamaalaus tossa. Ja sit jos saisin maalausvideo, tai sen yhden maalausvideon tänään valmiiksi, niin mä haluan vaan näyttää sen teille ja silleen. Mulla oli tosi hauskaa, kun mä tein sitä. Ja siinä kävi semmonen outo juttu, että mä niinku kuvasin. Silloin semmoinen kangas, se oli 50x70 senttiä, ja mä tein sen niinku, mä kuvasin 50 freimiä niinku sekunnissa sitä, ja sit mä olin huomannut sen, että se oli pätkässy yhdessä kohtaa. Mä käännyin kattoo sitä kameraa ja olin sillä, vittu, toi ei muuten kuvaa tällä hetkellä. Sitten mä ikäläsin, että eikö mä mukaan laittanut sitä kuvaa, ja sitten niinku, sit se oli siinä, se maalaus semmoisessa yhdessä vaiheessa, jos mä kelasin, että tämä näyttää ihan semi-hyvältä, mutta en mä oikein tykkää tästä. Sitten mä niinku mietin sitä siinä varmaan joku 5 minuuttia, että vedäänkö mä nyt tämän vaan niinku tasaiseksi, että silleen, ja sitten mä vaan vedin sen tasaiseksi ja venasin, että se kuivui, ja sitten vedin siihen uudet pohjamaalit, ja sitten yritin uudestaan sitten sen päivän niin kuin siinä iltana sitten, ja mä olin aika väsynyt, mutta mä kuuntelin tosiaan sitä Gemistsiä siinä, niin se vittu rykäsy, mikä siihen tuli, niin se oli ihan vittu täydellinen. Mä kelasin, että ei vittu, että jos toi kamera ei olisi pysähtynyt, niin olisi ollut ihan mahdollista, että mä olisin vaan jättänyt sen niin kuin siihen tilaan, missä se oli, ja sitten ei olisi tullut tätä,
tätä. Et se oli mielenkiintoinen, miten mä niinku lähdin liikkeelle vähän semmoisesta niinku pohjamaalauksesta, että mä vedin siihen valkosta, mutta sitten kun se, ne tummemmat värit siellä pohjalla, niin ei ollut ihan kuivannut, niin joihinkin kohtiin tuli semmoisia vähän niinku harmaita semmoisia, niin se näytti jotenkin semmoiselta niinku, aika teknologiselta se, niinku se taustaväri, mikä siellä oli. Ja siitä tuli muutenkin aika teknologinen, kun se oli tosiaan tuommoista niinku electronic rockia, niin mä veikkaan, että joku semmoinen superteknologiasta tykkäävä tyyppi voisi tykkää tuon tyylisestä maalauksesta jonkun verran, et silleen, mutta mä heitän sen tuonne nettiin ja katsotaan sitten, mä itse aika tykkäsin siitä prosessista, mikä siinä oli, mutta silleen, eli tämmöistä juttua tällä viikolla tosiaan. Mä oon lukenut lähes pelkästään The Religion of Tomorrow, Ken Wilber, ja mä oon lukenut sitä joku melkein 400 sivua nyt, ja se on jotain 660 sivua, niin mä en varmaan saa sitä kyllä, niin kuin, no en mä tiedä saisinko mä sen ensi viikon luettua, en varmaan, se on kyllä, se on, katsotaan, mutta mä yritän jonkun kirjan tässä saada luettua nyt loppuun, ja noita äänikirjoja, niin yksi oli semmoinen, jota mä en kuunnellut ollenkaan loppuun, että mä jätin sen kesken, kun siinä oli se sisältö oli niin skeidaa, puhuttiin niin tyhmistä asioista, että mä ajattelin, että okei, mä en haluaisi puhua tästä kirjasta mun kanavalla. Ja sitten sitten oli, mitä muuta oli? Ja sitten sitä Core-Teachings of the Buddha mä oon kuunnellut kanssa, mutta siinä on vielä joku 8 tuntia jäljellä. No aika pitkiä teoksia, mä oon noita pidempiä teoksia nyt niinku kuunnellut. Ja mulla on ollut tää Brad Stuhlbergin kirja, tää Peak Performance tässä, niin tää on tosiaan ollut tosi hyvä, mutta niinku mä oon lukenut tätä 80 sivua. Tässä on aika paljon semmoista, tässä puhutaan semmoisista kirjoista, jotka mä oon jo tavallaan lukenut. Tässä puhutaan sitten Carole Dweckin siitä Mindsetistä ja sitten tämän Anders Ericssonin sitten tuosta piikistä sitten, niin mä ajattelin, että tämä on sinänsä ihan hyvä kirja, ihan selvästihan siitä on ollut hyötyä taas, mutta niin kuin aika paljon samaa niin kuin tietoa kierrätetään, mutta ei se mitään, toi kirjoittajana ihan hyvä ja sille dikkaan tähän mennessä tosta kirjasta, mutta mä luen ton varmaan aika sille säästellen. Että tossa jos puhutaan tosta energiasta ja sen niinku säätelemisestä ja sama juttu, mä oon kuunnellut myös semmoista kirjaa kuin Productivity Project, se on taas sit niinku äänikirja, niin siinä kanssa puhutaan tästä, niinku, että miten niinku kannattaa omaa niinku energiatasoa niinku säädellä ja miten kannattaa asioita niinku jaksottaa, niin ihan selvästi on ollut niinku hyötyä just, että mä oon tehnyt tommosia päiviä, jolloin mä oon tehnyt niinku ihan super niinku vittu täysiä. Ja siitä se itse asiassa puhukin tuossa Peak-kirjassa. Ja sitten semmoisia päiviä, joilla mä oon niinku tehnyt vähän vähemmällä intensiteetillä. Tai tehnyt eri asioita kovemmalla intensiteetillä. Että ymmärrätte, että jos mä niinku teen jotain liikuntaa silleen kovalla intensiteetillä, niin silloin mä niinku tavallaan en kuluta sitä energiaa, mikä menisi esimerkiksi tuohon niinku maalaamiseen. Mutta joo. Tämmösiä. Nyt on lunta tosiaan tuolla maassa niin paljon, että mä nyt en oo paitsi parin päivän käynyt pyöräilemässä niinku ulkona. Et mä oon niinku enemmän nostellut noita painoja, kun se on jo 2 kertaa tällä viikolla. Ja sitten näin, että semmoista. Mutta joo, jos ensi viikosta puhutaan hieman, mä jätän tämän aika lyhyeksi, että mä pääsin aloittamaan tämän päivän tästä, niin jos ensi viikosta puhutaan vähän, niin olisi hyvä tehdä landscape-harjoitusta, sitten piirtämistä samaan tyyliin, mutta laitetaan silleen, että ne videot on se pääasia, ja sitten mulla nyt ei ole kankaat, että on mulla tossa noita, niin jos noihin duunaisi semmosia, mulla on tommosia vanhoja, mitkä mä oon vetänyt pohjamaalille erilaisilla väreillä, niin jos mä yrittäisin noihin vaan duunata jotain semmoista tosi vapaa luontosta sit, ja mä päätin tossa, että
päätin tuossa, että mä tilaan öljymaaleja täältä, kun mä tuossa rahaa saan jostain, kun mä saan rahaa tuossa, niin tilaan sitten öljymaaleja ja silleen. Nyt ei ole tullut mitään lahjoituksia ja näin ja silleen, mutta ei se mitään, katsotaan miten sitten, mä en ole vieläkään saanut sitä kirjaa, mä tosiaan tilasin Bookista semmoisen kirjan, semmoisen kuin se Spirit Realm, niin mä en ole vieläkään saanut sitä. Mä tilasin sen sieltä sen takia, koska se oli halvempi siellä kuin Adlibriksessä. Olisi varmaan pitänyt tilaa sekin Adlibriksestä, mutta vittu, mä ajattelin, että no tää on semi-ohut, niin tää tulisi niin kuin suoraan kotiin, niin se oli vähän vittumaista, kun niinku ei ole ilmestynyt sit se tänne, ja se on kyllä perseestä, mutta se oli tosiaan sellainen, minkä mä kanssa niin lahjoitus bitcoina ja sit hommasin. Se on vähän harmillista, että mihin, et kyllä se sieltä jossain vaiheessa sit tulee, mut voi vittu saatana. Joo. Tosiaan. Ja sit piti sanoa se, että Roger Zelotsen just semmonen, että kun se oli se tosiaan se skifi-kirjailija, fantasia-kirjailija, niin mä ostin sieltä sen kirjan, sen joku Light jotain, mä en muista mikä se oli, mutta siis kertoi, että se oli vähän niin kuin semmoinen buddhalaisteemainen niin kuin science fiction kirja. Mä muistan semmoisen japanilaisen kirjailijan, mulla oli se kirja jossain vaiheessa, mutta mä annoin sen pois jossain vaiheessa, niin se oli sellainen kirja, joka käsitteli myös buddhalaisuutta semmoisessa skifi-asetelmassa, niin se kirja ei ole vielä tullut, mut mä tilasin siis samalla sieltä tyypiltä jonkun toisen niinku fantasiateoksen, mut sitä ei ollut enää tuotannossa ollenkaan, niin se oli peruuntunut sitten. Katsotaan minkälainen kirjailija se sitten on, että sen perusteella sit voi niinku tutustua siihen enemmän, jos mä siitä tykkään, mut jos en, niin sit ei. Mut joo, tämmöstä juttua tällä kertaa, tällä viikolla. Tosiaan, luetaan joku kirja, tossa on kyllä melkein 100 sivua vielä jäljellä tossa näyttelemiskirjassa. Et en mä tiedä, viitinkö mä lukee 100 sivua tai silleen niinku sunnuntaina, mutta yritetään jo lukea joku kirja nyt loppuun sunnuntaina. Kyllä mä varmaan sen kirjan yritän lukea sitten loppuun silloin, että luetaan sitä nyt tässä vielä tässä perjantai-sunnuntai-aikan sillä, että sit voidaan rykästä se loppuun, mutta tosiaan niin sitten ei mulla oikeastaan muuta sanottavaa tästä viikosta tavallaan ole. Tää oli aika tämmönen niinku high intensiteetti viikko ja sille, että katsotaan miten mulla on vielä toi yksi ton mä yhden pedin niinku uudestaan pohja, maalasin tommosen yhden kankaan, johon mä ollut tyytyväinen, niin tommosen isomman, niin katsotaan miten tänään mä yritän siihen jotain saada aikaiseksi, niin katsotaan miten mulla ei ole enää keltaista väriä akryyleissä ollenkaan, että tää on vähän semmonen tietynlainen hankaluus silleen, kun ei ole keltaista ollenkaan. Tää on mulla Naples jalouta vähän, mutta ei oo semmoista niinku kirkkaan keltaista ollenkaan enää. Mä skrapasin yhden purkin tyhjäksi sitä tossa silleen. Mä tykkäsin tosta Amsterdamin Atso Yellow Lightista, vai Atso Yellow, mikä se lie, Atso Yellow Light vissiinkin, niin mä tykkäsin se tosi kirkkaan keltainen, niin tykännyt siitä, mutta tosiaan mä varmaan niitä öljymaaleja tossa ostan niinku seuraavalla kerralla ja silleen joo.
sit tosiaan noissa kankaissa ihan selvästi ne on ollut hyötyä noista, että mä ostin noita parempi laatuisia kankaita, että parempi töitä niille on kyllä tullut. Yksi hyvä tuli kyllä tommoselle tosi halvallekin kankaalle silleen, että mut se on, joo, se on kyllä, toi, no se on toi pinta vähän semmonen niinku karkeampi, että silleen, että sit kun siihen on vetänyt ne muutaman kerroksen sitä niinku pohjamaalia silleen, että on aina yrittänyt ja sit on aina vetänyt sen niinku flätiksi, sitten on taas aina yrittänyt ja sitten taas vetänyt sen flätiksi, niin silleen, niin tota, silleen siihen on saanut rakennettua semmoisen hyvän niinku aika sileän pinnan, johon on sitten voinut saada, tai se näyttää paremmalta se lopputulos sitten. Se on sellainen juttu, että jos niinku on kankaassa aika niinku, niinku syvät ne syyt, niin jos maalaa sen silleen, että tekee pari yritystä ja sitten vaan vetää ne tasaiseksi ja sitten heittää siihen valkoisen siihen loppujen lopuksi siihen päälle, että siinä on periaatteessa uusi pohjamaali siinä, niin siinä pinnassa ne, siinä on semmoinen, niin kun siihen saa semmoisen jännän semmoisen, että jossain vaiheessa ne syyt ei tule enää sieltä tavallaan läpi, että sitä maalia on niin paljon siinä tavallaan niin kuin siinä päällä. Et mä oon yrittänyt tota tehdä vähän niinku, mä oon yrittänyt erilaisia tota pintoja, aina välillä syntyy sellaisia maalauksia, jotka syntyy suoraan siihen pohjusteen päälle, mutta se pohjuste on itsessään sellainen, että se ei kiilä hirveästi, niin, tai se ei kiilä ollenkaan, se on niinku gessoa, niin se pinta on sellainen, että se eroaa hyvin paljon niinku maalipinnasta, että sit jos sitä jää, tai se niinku jotenkin ne värit, mitä siihen jos laittaa, jos on kirkkaat värejä, niin niinku, ne on kirkkaampia yleensä, kun sitten taas jos on valkoisella maalattu vaan pohjamaali, niin se ei näytä välttämättä ihan samalta. Jotenkin niin mä oon huomannut, en mä tiedä, mutta joka tapauksessa mulla oli se tavoite, että mä sitä portreettiharjoitusta yrittäisin tällä viikolla, mutta mä oon siis tehnyt tämmösiä niinku, ihan niinku, tämmösiä maalauksia, että mä oon niinku vetänyt aika vapaalla vaihteella, tai siis semmosia spontaaneja. Niin mä en oo tehnyt sitä vielä, mutta mä tiedän, että mä jossain vaiheessa tässä niinku katsotaan, että onko se ensi viikolla se, että mä aloittaisin sen, mutta mulla on toi vielä toi metsämaisema tossa, niin mä voin saata aloittaa sen kyllä. Mulla on tommonen yksi valokuva, minkä mä otin itsestäni, jos mä voisin sitä ehkä tehdä, mutta katota. Mut joo, mä lähden tästä nyt aloittaa tämän päivän, ettei tää nyt mene tähän ja silleen. Mut kiitos, että katselitte. Tää oli viikko numero 64.